Tervetuloa kanavalle. Meillä on tässä tämmöinen pieni keskustelu-chatti, melkein niin kuin live-chatti. Ja mulla on vieraana Petteri Kallonen Perniöstä. Mitäs me oikein keskustellaan? Are you listening? Damn. Tämä oli vähän niin kuin mun idea ja vähän niin kuin semmoinen nostalginen meininki, mitä tulee niihin ensimmäisiin Skypeen keskusteluihin, mitkä sun kanavalla tuli, ja siellä me muutamassa tehtiin semmoinen, että kysellään toisiltamme. Niin silloin me kysyttiin aika paljon johonkin politiikkaan liittyen ja urheiluun liittyen, niin mä ajattelin, että kysellään nyt toisiltamme liittyen YouTubeen ja niin kuin meidän kanaviin tai jotain siihen liittyvää tulevaan tai menneeseen. Niin mä voisin aloittaa vaikka, ja koitetaan pitää semmoisena maltillisena ne vastaukset, että saadaan mahdollisimman monta tässä näin, ettei katsojat kyllästy. Niin mä oon joskus varmaan tätä sulta niin kysynytkin, mutta mikä sun videoista, kun sä oot tehnyt vaikka jonkun vieraan kanssa tai jotain, niin mikä on ollut sellainen jännittävin, että sun on oikeasti vähän niin kuin jännittänyt kuvata video? Onko jäänyt mitään mieltä? Okei. Okay. En mä tiedä, olisiko jännittämistä, mutta kun tämän meteorologin kanssa, Annina Valtosen kanssa, niin keskusteltiin, niin se meni esimerkiksi hauskas, koska mä pelkäsin sanoa meteorologi-sanaa ja osata oikein kirjoittaa, että missä vaiheessa mikäkin O-kirjaa ja E tulee ja niin edelleen. Niin siinä oli oikeastaan semmoista. Tietyllä tavalla myöskin toi mentalisti Pete Poskiparta, niin jollain lailla. Mä en oikeasti sillä lailla niin kuin hirveästi jännittänyt niitä mitään. Et mun ensimmäisiä videoita sun kanssa tehtyjen jälkeen oli Pekka Laakso, mun haitarinsoiton opettaja, muistaakseni. Se oli aika alkuvaiheessa. Joo, all right. Mikä sulla on? Sulla oli semmoisia, että sulla on joku joskus melkein ruvennut melkein niin kuin kyynelehtimäänkin vieraista. Itse asiassa sehän oli se, että se ei pitänyt paikkaa. Ai, se oli, niin, mutta se oli melkein. Eikö se ollut melkein? Ei, kun hei. Sen jälkeen on tapahtunut, kyllä. On, joo. Mutta no en mä nyt tiedä, itkeä, mutta niin kuin oli aika tunteikas. Ja se oli yksi salkkarinäyttelijöistä, olisiko se ollut Lenita Susi, kun puhuttiin elokuvassa, missä hän oli, nyt mä muistan sen elokuvan nimeä, mutta siinä oli Armi Toivanen ja Vesa-Matti Loiri myös, ja Armi Toivanen oli vissi niin kuin todella auttanut. Mä kysyin jotenkin tälleen häneltä, että miltä on tuntunut näytellä heidän kanssaan, niin hän niin kuin liikuttu siitä, että kuinka paljon hän sai oppia siitä ja kaikkea muuta näin, että on kuulemma niin kuin ihana ihminen Armi ja näin. Okei, joo. Siinä oli vähän semmoinen hiljaisuus, että mä ajattelin, että, niin kuin, että siis ymmärtäähän sen, että se on niin kuin, varsinkin nuorelle ihmiselle, niin se on tunteet ne ihmiselläkin. Mulla tuli tästä mieleen sitä, että voisit sä kuvitella joskus, että sä olisit vaikkapa salkkareiden näyttelijä, vaikka semmoinen sivuosa näyttelijä, semmoinen ihan pieni repliikki vaikka. Tiedätkö, siis se kun, joo, kyllä, ja siis jos mua kysyttäisiin, en mä kieltäytyis, en missään nimessä, koska kyllä mus asuu semmoinen, niin kuin, mä tiedostan, että mus asuu semmoinen, en mä sanoisi, niin kuin, näyttämisen tahto ja semmoinen esilläolo. Se on just lähtee niistä, mä oon niitä freestyle-videot tehnyt jo ihan pennusta saakka 15-vuotiaasta. Mä oon halunnut näyttää ihmiselle, että mitä mä osaan. Ja niin kun, en pelkää tulla niin kun julki niin kun kasvoja tai niin kun internetti, sosiaalinen media. Niin kyllä mä pystyisin siihen, ja olisi todella hauskankin joskus. Mutta siis hei, nämä on näitä, mitä joskus unelmoi. Mutta toisaalta tässä pitää muistaa, että tässä on tullut monta unelmaa jo toteen, niin kuin, mitä tulee podcastiin. Mutta ehdottomasti joo, hei, totta kai. Joo, totta toi. Ja mulla oli joku ajatus tuosta muutenkin vielä se, että kun sä puhuit siitä, että oli kiva tehdä ja kiva sitä ja tätä. Se, mitä mä oon aina ihastellut sun tekemisestä, tämä ei ole mikään keskiläisen kehumisen kerho, mutta tuli mieleen, että sulla on semmoinen toimittajallinen ote, semmoinen
se on niin käsittämättä, sä et ole saanut oppia siihen ja silti sä osaat niin tehdä sillä sujuvaa tekemistä ja itse asiassa sä voitat monta kuuluisaa, en nyt nimiä viitsi kertoa tässä, kuuluisaa vaikkapa urheiluselostajaa ja teet parempaa työtä kuin he minun mielestä. Siis sulla on semmoista inspiroivaa otetta siihen. Toi on mahtava kuulla ja toi saa kyllä niin kuin paljon semmoisen hyvän niin kuin tunteen sydämelle, että saa tuommoista palautetta, koska mä oon todella huono itseäni kehumaan ja ei ihminen oikein osaakaan välttämättä hyvin kehu itseään, vaikka joskus pitäisi. Mutta siis se, että on pakko sanoa, että sä et ole ainut, ketä mä oon sanonut, koska on sanonut myös nämä ammattilaiset näyttelijät, keitä haastatellaan todella paljon. Ja ei pelkästään näyttelijät, on ollut koripallon valmentaja sanonut, että sulla on aika hyvä ote tuohon, mitä sä teet. Ja sitten mä oon niin totta kai ollut silleen, että sanonut aina vastapalloa, että joo, en ole niin saanut mitään koulutusta. Että niin kuin mä oon sanonut sulle kesken, että mä hyppäsin suoraan susien sekaan. Mä en paljon haastatellut muita ihmisiä. Pari urheilijaa ja sitten mä olinkin yhtäkkiä haastattelemassa salkkarityyppejä. Ja mä en ole mikään toimittaja ja mä en ollut silloin mikään toimittaja. Mä en ollut ikinä haastatellut yhtään ketään. Niin mä hyppäsin suoraan susien petojen kynsiin niin sanotusti ja tekemällä oppisin. Kyllä, ja nämä suurin osa näistä toimittajista, nehän on käynyt toimittajakoulun. Muuten kun sulla on toi Teppo Winnipeg-paita siinä päällä, niin mun on pakko tähän ottaa sitten, että mulle tulee näistä Valkon VMK20-kuulokkeista jossain vaiheessa video, jossa mä kerron näiden toiminnasta ja hyvyydestä ja mahdollista huonoista puolista, plus sitten siitä, minkälaiset kokemukset mulla on Valkon aikaisemmista. Valko on siis VALCO-niminen firma, joka tekee mun mielestä yksi hauskimpia käyttöohjeita ja videoita ja tämmöistä niin kuin sosiaalisen median systeemiä. Siis se on räväkkää, se menee joillekin jopa yli. Ja tämä ei ole sen takia, että mulla on sponssikuulokkeet, vaan sen takia, että mä oikeasti tykkään siitä meiningistä. Hei, puhutaan hetki palautteesta ja positiivisesta ja huonosta. Ootko sä keskimäärin saanut enemmän positiivista palautetta vai negatiivista palautetta, mitä tulee YouTubeen? Toi hyvä kysymys. Mä sanoisin näin, että mä oon, jos mä ihan tosta vaan lonkalta vedän, niin mulla on semmoinen tuntu, siis ne negatiiviset tuntuu aina hetken aikaa pahoilta, mutta äsken tuli semmoinen luku kuin 80% positiivista, mutta kyllä se taitaa olla 90% positiivista. Semmoista niin kuin mä lasken siihen myöskin semmoiset, että tulee semmoinen, että olipa kiva video tai mukava, kun keskustelitte tästä ja kiva, kun mulla huolen häivät hävisi tuosta, kun teillä oli niin mukava keskustelu tässä ja kaikkea tämmöistä, niin 95% positiivista palautetta. Mun on pakko sanoa se, missä sä oot, Esko, mua auttanut paljon ja saanut mut ymmärtämään. Se, että mus asuu, on asunut ja asuu vieläkin vähän pään sisällä semmoinen pieni katupoika juttu, että se, että mitä tulee palautteeseen, että jos mä joskus saan niinku negatiivista palautetta, mä osaan ottaa sen vastaan, että jos se on joskus sellaista, niinku, että tossa ei ole mitään järkeä, että toi on niinku ihan silkkaa niinku sun soittamista, niin mä helposti provosoidun ja annan niinku silleen, että nyt kirjoitetaan nyt tälleen. Niin suuntamaan taas silleen, niin kuin vähän alkanut sitä oppia sitä, että mikä pitäisikin olla, että ei mennä niin, että lasketaan vaikka 10, luetaan toi, ja sitten vastataan niin sanotusti poliittisesti se asia silleen, että okei, että asia kunnossa, ja vaihdetaan se kysymykseksi, tai yritetään saada se niin kuin jotenkin positiivisempaa sävyä, ettei tarvi vastaa aggressioon aggressiolla. Kyllä juuri näin, ja tästä olin tulossa siihen, sä vastasitkin jo itse siihen, minkä mä meinsin sanoa, että mä viitisen vuotta sitten niin tulin politiikkaan ja hiukan kevyesti on vieläkin mukana, niin silloinen vaalipäällikkö sanoi mulle, kun mä sanoin, että eikö se ole ihan kauheita, kun koko ajan tulee märkää rättiä päin naamaa, teet sä mitä tahansa, niin aina, niin
tämä vaalipäällikkö sanoi mulle, että kuule Esko, jos sulla on puukko ja selkä täynnä, niin vatsallaan voi vielä ihan nätisti nukkua. Ja siitä lähti liikkeelle. Ja sitten mä kävin monissa koulutuksissa, nyt muun muassa viimeisiä kunnallisvaalia nähden, niin siihen, että millä tavalla palautetta otetaan vastaan ja miten siihen suhtaudutaan. Ja mä oon sitä käyttänyt aika mielestäni aika mukavasti. Ja sitten se käy näihin myöskin näihin YouTube-videoihin, nämä vastaukset. Itse asiassa mä uskallan sen tässä vaiheessa paljastaa. En tiedä, kuinka moni video katsoo tähän kohtaan loppuun, mutta siis mulla on aina, tai no ei aina ehkä, mutta enemmän tai vähemmän, niin ollut huono itsetunto. Mulla on ollut oikeasti... Joo, mutta sitten niin. Kun sä mietit sitä, että kenellä kaikilla julkiksilla on ollut huono itsetunto, otetaan vaikka Linda Lampenius. Hän on ollut huono itsetunto ja hänet on haastateltu nyt viime aikoina ja hän on tehnyt kirjaa ja muuta kaikkea tämmöistä. Se on joskus niin kummallisen tuntusta, että miten voi olla, että on niin hieno taiteilija ja sitten se itsetunto on niin matalalla. Mutta tässä tulee se, niin kun se pieni tarina siihen, että mä otin 15-vuotiaana, kun ollaan yläasteella. Kaikki tietää, että yläaste ei välttämättä ole aina kaunis paikka. Se ei välttämättä ole aina se sulosin paikka ihmisen olla. Siellä voidaan tulla kiusatuksi tai leimatuksi tai jotain muut vastaavaa. Mä otin sen riski, että 15-vuotiaana yläasteella 9-luokalla, vai olisiko ollut 8-9-luokalla, mä laitoin YouTubeen mun freestyle-videoita, ja mä jaoin ihan puhtaasti sen Facebookissa. Ja silloin koulussa siitä sai kuulla, mutta se oli silloin positiivista. Ihan muutama tuli niinku siitä niinku kiusaamaan tai jotain sanomaan, että mitä se tolleen. Mutta siis niinku, mä tein tietoisen riskin, että mä olisin siis saanut leiman ottaa. No, mä sain freestyle-leiman ottamaan vieläkin freestylaa, ja vaikka mä oon sitä laji oikeastaan silleen nyt kauemmin enää harrastanut. Mutta se, että niinku, vaikka se oli niin sanotusti se pieni huono itsetunto joissain määrin, niin silti on vaan antanut mennä eteenpäin, ei välitä, antaa mennä vaan. Ja sama juttu näissä podcasteissa. Vaikka tulee välillä lokaa niskaan, josta joku sanoo, että ei susta tule ikinä tästä asiasta mitään, niin ei se mitään, mutta tiedätkö, kuinka hauska näitä on katsoa silloin, kun mä oon joku 60-vuotias, 70-vuotias ja YouTube on todennäköisesti olemassa. Näitä on aika hieno katsoa. Joo, ja minkälainen tilaajamäärä sulla silloin on ja paljonko näitä katseluita kaiken kaikkiaan. Se on kyllä totta, että tämä on ihan mielenkiintoinen ala ja tässä oppii koko ajan uutta mieli pysyy virkeänä, ja nyt kun on vielä tässä vaiheessa on se tilanne, että ainakin täällä Salon seudulla niin on kaikki urheilusysteemit kiinni, ulos voit mennä vähän sen kävelemään ja tämän tapaista asiaa, mutta paljon muuta ei voi tehdä, niin aina aikaa yli 20-vuotiaille, niin tämä on oikeastaan semmoinen hyvä henkireikä. Hei, onko sulla, mä voin vastata sun jälkeen tähän samaan kysymykseen, mutta onko sun kanavalla mitään tiettyä genreä, että minkälaista materiaalia sä lisäät, vai lisäätkö sä aivan kaikkea, mitä sun tulee mieleen, jos kiinnostaa? No se on hakusessa vielä, mutta ihan selvästi niin tietynlainen urheilusysteemi on se, joka puree, ja sitten nämä poliittiset jutut, ja sitten ennen kaikkea minun rakas, kiva viholliseni tuosta idästä, koillisesta tai kaakosta, eli Mr. Putin, niin on yksi sellainen, mistä on ihan kiva keskustella, koska hän on niin tosissaan näiden juttujensa kanssa. Joo, ja siis mun on pakko sanoa, että mä oon pähkäillyt pitkään sitä yhdessä vaiheessa, että mikä tämä mun kanava nyt niinku tulee olemaan. Siis joo, mä tiedän, että mä en rupea mitään videopelejä pelaa mun kanavaan, se on ihan selvä asia, mutta se, että alkoi podcasteissa, missä mä haastattelin paljon näyttelijöitä, muusikot ja näitä. Se ei tule muuttua, se pitää vielä. Mutta sitten tulee näitä. Nämä olivat uusia, mitkä ehkä hämmensi jotain ihmisiä. Että mä rupesin reagoimaan ja vaikka salkkareitten juonipaljastuksiin ja rupesin lukemaan niitä. Mutta kun mä huomasin, että niistä toivotaan, niin mä ajattelin, että hetkinen, että mitä hitsiä, että annetaan olla. Annetaan olla, se kuuluu kuitenkin siihen samaan genreen. Kaikki tietää, että mä oon haastatellut pääsääntöisesti Salatut elämät -näyttelijöitä. Se on mikä salaisuus, se näkyy mun kanavalla. Niin nyt on tullut silleen, että mä oon niille faneille tehnyt tuommoista materiaalia. Toi on nimenomaan se, mitä mä teen faneille, että mä käydään läpi viikon juonipaljastuksia, koska ne pääsääntöisesti on ylittänyt aina 1000 katsojaluvun. Niin tykkää tehdä. Ja sit nimenomaan urheilu. Urheilu, podcast-vieraat ja salkkarit, niin se on se, mitä mä teen.
Joo, siinähän sulla tuli se rajoitus. Mä palaan tuosta hetkeksi sitä, että mitä me molemmat yritettiin tuossa joulukuun alkupuolella joulukalenteriin, ja se oli hirvittävän työlästä, ja sitten loppujen lopuksi niin kovin moni ei ollut niistä kiinnostunut ollenkaan. Ja mä taisin tehdä semmoisen lupauksen, että sitten kun mulla on 10 000 tilaajaa, niin sitten mä teen vihdoin ja viimein seuraava joulukalenteri. Voi olla aikaisemminkin, mutta ensi jouluna luulen, että en tee. Joo, ja siis sanotaanko näin, että mua ei oikeastaan olisi kiinnostunut se, että vaikka niihin videoihin tullut katsoa, totta kai se ehkä se näyttää vähän niin kuin yhdeltä sun kanavalle, jos joku katsoo, että okei, tuossa vaan ton verran. Mutta se, että yksinkertaisesti mä oletin mun ajasta ja itsestäni paljon enemmän, koska mä rupesin siinä yhdessä vaiheessa kelaamaan, että joo, saattaa olla, että mä ehkä saan jotenkin tämän ajan järjestetty, että ei se, ja ideat siihen joulukalenteriin, mutta sitten mä rupesin miettimään, että ei hitsi, mä haluan tehdä tostakin muuten video. Tostakin pitäisi tehdä video. Sitten mulla tulikin yhtäkkiä, että okei, tällä päivänä mun pitäisi tehdä joulukalenterivideo, sitten mun pitäisi tehdä vielä huomisen ja ylihuomisen joulukalenterivideo, sitten olisi muuten tämmöinen ihan yksi urheiluaihe, minkä mä haluaisin myös tehdä. Ai niin, juu, pitäisi sitä jossain vähän niin kuin tuollakin käydä välillä tekemässä tai muut kuin istu koneella, niin oli siis vähän niin kuin, että nyt on pakko vaan luopua jostain. Joo, sama se mulle, ja mä läksin kanssa sitten sen sun inspiroimana niin sanotusti siihen, että mä tein vissiin 10. tai 11. päivän kalenteri viimeisen, ja sitten mä tein sinne 23-24 kieppeille niin yhden luukun sitten vielä. Sitä mä en yhtään ihmettele, että joku, jolla on 100 000 tilaajaa ja saavat siitä elantonsa ja lähtevät joulukalenterita tekemään Lontooseen, kun tökkäävät karttapalloa, niin en yhtään ihmettele sitä. Se on vähän eri lähtökohta silleen, että... On siis... joo. Ihan toisesta lähtökohdista lähdetään silloin liikkeelle. Hei, hypätäs yhdessä asiassa toiseen. Nyt saadaan molemmat päättää. Et ekaksi mä kysyn sulta, mikä on sun mielestä mun kanavan kantava voima, kun sä tiedät, että siellä on salkkareita, siellä on podcast-haastattelui, okei, täällä on kategoria, salkkarit, nämä juonipaljastukset, podcast-haastattelut, missä on erilaisia ihmisiä, tai sitten urheiluosio. Niin mikä on sun mielestä mun kanavan kantava voima? Niin kuin mikä sä näet, että veisi niin kuin näistä pisimmälle? Se voi, siis silloin, jos puoli vuotta sitten olisit kysynyt, niin mä olisin sanonut, että ilman muuta nämä salkkarit näyttelijät, mutta nehän loppuu kesken kohta, ei niitä tule enempää enää, mutta mä luulen, että sulla saattaa tulla joku vastaava tämmöinen, joku toinen sarja, josta sä löydät niin kuin näyttelijät. Tämä on mun ennuste, mutta sitten loppujen lopuksi, niin sieltä tulee ilman muuta näitä Pekingin olympialaisiin liittyviä jääkiekko, ehkä NHL jollakin tavalla, ja sitten kun Suomi toivottavasti pärjää taas jossain vaiheessa jalkapallossa, joko naisten tai miesten. Joo, juu, ei siis se on, tähän on se fakta just, että eihän toi salkkari juttu tukea ikuisesti. Tiedäksä, että tässä on tämä, että kun olisi tarkoitus sinne synttärijuhliin mennä, ja se ei ole mikä salaisuus senä, niin se olisi ollut se, niin kuin se vuoren huippu, ja se olisi siihen tiivistynyt se asia. Koska se, mikä tarina, mä olen vuoden verran haastatellut kaikkia, ja sitten olisi nämä synttärit, mihin pääsi, kutsuttiin, niin se olisi ollut se, niin kuin se final juttu. Ja sitten oltaisiin keskitytty. Joo, onko siitä tullut tietoa, että järjestyykö se, koska koronatilanne on tämä? 10. päivä mun pitäisi olla sinne yhteen tyyppiin työntekijän yhteydessä ja kysyä, mutta ei se nyt kauhean hyvältä näytä. Ei se kauhean hyvältä näytä. Joo, mitä siellä oli, nytkin oli huikeita määriä tuossa viikonloppuna, niin oli kaiken kaikkiaan, niin mikä järisyttävää lukumäärä, oliko se peräti tyyliin 6000 per päivä, lähes 18 000 tartuntaa, ja sitten on vielä nämä, jotka on pelkkien kotitestien varassa, niin ties kuinka paljon näitä on. Muistatko sä muuten ensimmäisessä videossa, kun me tehtiin, niin se oli hyvä, mä muistan ikuisesti, että sä sanoit sen, että ei me tässä ruveta laulamaan tai tanssimaan. Se tuli mieleen vaan, niin hei, me ollaan pidetty se linja vielä. Mitä ollaan pidetty? Me
ollaan pidetty se linja, että ei olla laulettu eikä tanssittu. Joo, kyllä. Mutta jossain vaiheessa mä haastan sut soittamaan kitaralla lähetyksessä. No joo. Hei, se olisi joskus ihan kova. Hei, totta, onko sulla joku jotain mielessä vielä, jotain kysyttävää? Ei oikeastaan siinä mielessä, että tämä on aika täyteläinen systeemi tässä näin, ja tässä on kaikenlaisia uusia juttuja tullut huikea litaniaa, ja mullakin koko ajan, niin siis mä yritän, yhteen mä ehkä kiinnitän huomioon, että jos joku ei ole huomannut sitä, jos katsoo noita mun videoita, niin mä pyrin tekemään ne erittäin huolella, että nyt mä viittaan siihen ensimmäiseen videoon, jossa me pohditaan, että milloin se mikrofoni tulee päälle, ja sitten meillä ei ole ohjelmaa, millä otetaan se alku pois siitä, ja sitten se on vielä Skypein huono laatu, ja sitten mulla on semmoinen vanhanaikainen kamera, jonka ääni tulee tuolta metrin päästä, ja sitten hyvä, että sitä selvää saa. Tiedätkö, että se on mitä vielä mä olen? Se on silti vieläkin sun paras video, minkä sä oot ikinä tehty. On vai? Oho. No just se, kun sä tunnet sen tunnelman, mä muistan sen ikuisesti, kun siis siinä oli kaikki, olin korona sitten silloin ja tällä, ja mä ehdotan sulle, että hei, tehdään tämmöinen video, puhutaan jostain tai, niin kuin tästä asiasta, ja sitten mennään vaan, että okei, mitä tuosta tapahtuu, kun painaa, oho, nyt se rekordaa, joo, 30 minuuttia, puhutaan, ja näyttö oli pimeä, oli huono valaisuus, niin onko nyt, kun mä oon tabletilla, mutta siis niin kuin se on mun mielestä, siis se on semmoinen video, mikä, kun sä sanot, että joku kommentoi, että saa rauhan, tai semmoisen niin kuin rauhoittaa, niin se on kyllä meikäläisellä ainakin semmoinen. Just joo. Mä en ole sitä sillä tavalla uudelleen kattonut, kun mun mielestä laatu on niin huono. Esko, mitä ikinä tapahtuukin, ei ikinä poisteta meidän vanhoja videoita. Ei poisteta. Ja me, nyt yksi lupaus, mikä me keskusteltiin tuossa aikaisemmin ennen tätä lähetystä, oli se, että me ruvetaan tehdä joko peräkkäin tai sitten eri aikoina niin live-videot niin, että me ei sitä poisteta. Tehdään semmoinen noin 10-20 minuuttinen live-video, johon porukka saa tulla kommentoimaan ja chattailemaan siinä ohessa. Että valitettavasti nämä systeemit ei salli sitä, että sinne voisi tulla niin kuin kommentoimaan livenä, eikä suurin osa edes haluakaan sitä. Joo, ja siis sehän olisi kaikista paras, kun me pystyttäisiin tälleen menemään YouTuben live, että me molemmat oltaisiin yhdessä videossa. Joo, totta. Mä luulen, että se OBS-ohjelma olisi yksi sellainen, mutta mä en ole päässyt siitä niin kuin niin pitkälle selville, että miten se pystyisi tekemään, mutta sillä se ilmeisesti toimisi. Mutta se jää nähtäväksi sitten, niin katsotaan loppuvuodesta, että jos me löydetään sellainen systeemi. Mutta tässä vaiheessa, hei, tähän, no jo, kerro vaan. Loppuun vielä. Mä haluan aina keskeyttää, mulla on aina idea takana. Kuuluisa sormi tulee aina. Hei, loppuun vielä, molemmat kertoo, sä kerrot mun kanavasta, mä kerron sun kanavasta 5-10 keskiarvo ja sitten pieni selitys, että miksi. Mä aloitan sulle niin lyhyessä ajassa, niin mun on pakko heittää 9. 10 on se, että sitten se olisi lähtenyt niin kuin tiedätkö, oltaisiin tasoissa jo, niin se olisi se. Mutta 9 on aikaisemmin se, että sä oot saanut todella nopeasti niin paljon seuraajia ja se, että vaikka se ehkä välttämättä heti olisi vaikuttanut, mutta sitten se, että muutaman video yhteydessä, niin sitten se lähti hurjaa nousua. Ja sitten se niin kuin editointiskilsi nimenomaan, mikä sulla on, se on niin paljon eristyvän parempaa, mitä mulla on. Että mulla ei riitä hermot siihen hommaan. Että jos mä joskus rupean tästä jotain tekemään, niin mun pitää palkata itselleni editoja. Mutta se tarkkuus editointia, se on se, missä sä oot parempi kuin meikäläinen. Joo, ja mä annan sulle 9.5, että siinä on kirittävää vielä eteenpäin, eli mä annan se 9.5 siitä sun spontaanisuudesta ja siitä, että sä pystyt niin luontevasti vetämään noita videoita. Silloin kun sä oot yksin, siihen mä en pysty, mä pystyn siihen, kun mulla on joku, jonka kanssa sparrata, taikka sitten joku vieras, jota mä haastattelen, niin silloin se toimii. Mutta sitten kun mä teen yksin sitä, niin siitä tuppaa semmoinen, että mä oon niin kuin liian hiljaa. Se on, siitä mä annan itselleni arvosanaan 4. No, mut hei, me lähdetään tästä ylöspäin ja yhteisvideoita tulee vielä ja nimenomaan se live tulee seuraavaksi.
Niin ja sitten hei, nyt ne, jotka on tähän asti kattonut, niin niille mä laitan tähän näin hienon mitalin, eli mä laitan tähän johonkin tohon kohtaan, niin laitan semmoisen sopivan mitalin ja pikkusen fanfaaria ja musiikkia. Mä etin siihen jonkun sopivan kohdan, koska se tarkoittaa sitä, että nyt ollaan oltu sitkeitä ja katsottu sitä. Ja mä teen, kun Petteri tuolla, mä näin, että Petteri taputti, niin mä taputan kanssa, ja nyt mä annan Petterin taputtaa sitten. näin juuri ja kaikessa karmeudessa ja hyvyydessä ja huonoudessa, niin tästä voi tulla eeppinen video vielä kaiken kaikkiaan ja ei muuta kuin kiitoksia. Hei, pistä sano. Old school fanit, ketä meillä varmasti saattaa olla, että meillä on niinku niitä alkuperäisiä, ketä on kattonut alusta asti, koska meillä on paljon yhteisiä faneja Eskon kanssa, tai siis sellaisia seuraajia, en mä tiedä faneja, mutta seuraajia. Että ketkä seuraa Eskon kanavaa ja seuraa mun kanavaa, niin meillä on paljon yhteisiä sellaisia myös. En tiedä, oletko sä kiinnittänyt siihen huomioon? Olen kiinnittänyt huomiota siihen. Ja tosiaan se, mikä on tärkeää, niin käykää ihmeessä kommentoimassa. Ja ne, jotka on nyt uusia ja jaksanut tänne asti, niin pistäkää peukkua. Ja jos te pistätte alapeukkua jostain syystä, niin ei se ole paha asia, jos te kerrotte, että miksi. Ja sinne voi mennä semmoisen salanimellä. Täällä me ollaan nähty kaikenlaisia nimimerkkejä täällä. Mulla on muuten ruvennut tulemaan venäläisiä kommentteja ja ruotsalaisia kommentteja. Putinin kätyrit alkaa pikkuhiljaa lähestyä. Ei, päinvastoin. Itse asiassa nämä on kaikki semmoisia, jotka on niin kuin Suomi-myönteisiä ja sillä lailla antanut niin kuin positiivista palautta. Yksi oli semmoinen, että mitä kuuluu Suomelle se, että jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, niin mä sanoin, että siihen kuuluu kaikki. Eli silloin, jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, niin se pistää koko Euroopan sekaisin. Ja totta kai se kuuluu myöskin Suomelle. Mitä mieltä sä oot muuten ihan nopeasti? Mitä sä veikkaat, onko Navalny hengissä? On varmasti hengissä, mutta ei välttämättä kauhean hyvässä kunnossa. Kaiken kaikkiaan, että nälkälakot ja muut on loppunut, mutta siis kaikki tämä vaan osoittaa Putinin huonoa itsetuntoa ja Putinin sitä epävarmuutta siitä, että tämä homma ei mene oikein, koska hänellä talous menee kuralle, koko Venäjän talous sakkaa ja se on Putinin ansiota, ei sen niin kuin hyvä asia, vaan huono asia. Ja hän luottaa vaan näihin perinteisiin öljyjuttuihin ja muita. Jos Putin kysyisi multa neuvoa, niin mä sanoisin, että keskity hyvä mies sotien sijasta niin digitaalisen tekniikan ja uusien niin kuin innovaatioiden keksimiseen. Teillä on Venäjällä paljon hyviä tyyppejä. Se on nimenomaan, ei saa mollata. Se on, siellä on oikeasti ihan hyvin kunnollisia ihmisiäkin varmasti. Joo, mutta hei, tämä varmaan on nyt sen sopiva aika lopetella tässä näin. Old school henkeä. Old school henkeä, ja nyt katsotaan minkälainen pitkä video tästä tuli. Tämä saattaa olla aikamoinen pläjäys, varmaan 3-40 minuuttia ja niin edelleen. Mutta jos tämä on jollekin toiminut vaikkapa unilääkkeenä semmoisen, että kuuntelee ja katselee tätä, niin sekin on hyvä. Tiedätkö mitä? Mun on pakko sanoa. Mä en osaa mennä ilman YouTubeen nukkumaan, ellei mä katso jotain tai kuuntele jotain. Ja mikä olisi parempaa se, että vähän pitempi video, niin sun ei tarvitse saakeli 10 minuuttia video, sä oot just päässyt nukkumaan, sit huomaat, että video loppu. Ei, pitää mennä etsiä joku uusi yhtäkkiä. Tai ihan ne 40. Kyllä muuten ihminen nukahtaa ja meidän jutut on niin väsyttäviä, että kyllä kuulee sikkeli. Joo, jos sulla on uniongelmia, ota meihin yhteyttä, me jutellaan 50 minuuttia, niin kyllä nukut. Juuri näin. Ei muuta kuin hei kaikille moikka. Ei. Tuliko sulla vielä joku? Sulla on vielä urheilukorneri ja näin politiikani unikorneri.
semmoinen vielä. Tehdään semmoista musiikkiksi taustalle semmoista lepposaa, unettavaa musiikkia ja sitten meidän unettavat jutut tähän päälle. Kyllä se, ai. Tästä tulee oikeasti muuten semmoinen nostalgisen video sitten, kun tätä katsotaan joskus syyskuussa tai vuoden kuluttua, niin tähän palataan moneen kertaan. Tiedätkö, mitä meinaan tehdä, kun tuohon soffalle kohta menee? Mä laitan sun ensimmäisen videon pyörimään. Ja nukaan siihen just. Voi olla, että siinä. Mulla meinaa hiiri tippuu kädestä tässä, kun mä meinaan sulkea kohta koko tätä niin kuin lähetystä. Kyllä se on korkea aika, mutta hei, kiitoksia oikeasti kaikille. Ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää Petterin. Kormes mä sit. Se jos olette tänne asti jaksanut. No niin. Jees, kiitos, moi. Moro.